Jos te mene minut ette yllytätte, että olette paskahousuja. Kukaan ei halua. Minua on yllytetty vetten koko ajan. Älä kuule. Se tarkoittaa sitä, että minä kuolen. Lopettakin se satana veteen. Vittu! Te tahallaan teette tämän nyt. Kuka? Ei. Niin. Nyt rauhoitutaan. Nyt. Te teette kontenttia sillä, että Vittu, sä tiedät miksi me ollaan täällä. Sä itse pyysit ja me sovittiin. Te saatana mulukutta. Te luulette, että te teette ei, kontenttia. ei. Te teettekö mitä? No. Minä tapaan meidän. Rauhoitu. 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 Kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Elekkä koettako sitä, että te lähette minun kanssa vittuulle. Ei me sulle vittu, mä oon rukoillut sun puolesta. Jouko. Saatana, luuletteko te vittu, että minä olen joku saatana vittu runkkari, jota te vittu käytätte hyvässä? Ei käytetä sua niin. hyväksi. Kuka sun on käyttänyt hyväksi nyt? Kuka on käyttänyt? Ei. Minä en huku mihinkään veteen. Et huku. Ei. No. Minä tapaan teidät, jos te ruvette vittumaan mulle uudestaan. Minä Ei tapaan. me ole missään nimessä. Minä olen semmonen, tekee mitä? Minua ei kiinnosta vittua, kun minussa on tosiaankin se piru niin kuin minun veljessä. Kato minun silmiä. No katon sua vielä. Ja minä olen semmonen kaveri.